Okei. Joo, tämä alkoi lupaavasti. Jakso 22. Painoiks sä? Mä yritin liikkua, mutta se ei näkynyt siellä, että se liikkus niin. Sä... Okei, sä menit ruohoon. Mä menin ruohoon. Ai ai. No miksei... Mä ajattelin nyt meidät karkuun, mä en halunnut tehdä taistelua. I no, never asked for this. Joo, tää taas alkoi vähän failurilla näyttävästi tämä jakso, mutta eipä sillä väliä. Eli tällä oli pikkulintujen mukaan joku Pokemon, mille meidän mustikka pärjää kivasti, niin... No tämä on jakso 22. Mä sanoin sen just jo. Etkä sanonut. Sanoinpas. Onko mulla oikeesti niin huono muisti, että mä unohan no, kaiken? Sä et vaan ajattele varmaan. Sitten kun tuo taistelu alkoi, niin mä ajattelin, joo, 22, jotakin näin sanoin taas. 22 ja 46. Eikö 45 kyllä liittyy? 45, vissiin. On juna. Mä mennyt viimeinen, mut siitä viis. Enempää mä en muistakaan siitä. Me täällä ollaan vaan ja hengaillaan. Ei mennä nukkumaan. Asemalla soitellaan ja svengaillaan. Ja juna odotetaan. Ei kyllä tuu vielä tuo korkea kohta, mutta on ihan sama. Dön alas on tämä tyy. Hei, I'm... What? Dön alas. Dön alas. Las dana. Dön alas. Ja katohan se on. Tämä antaa taas puhelin. Läfi! Acidus. Acid trip. No. We can do this. Au! Let's just kill you dead. And now you're dead. Pitäisikö se absorbia loppuun? No, oh. Älä nyt viiti! Come on! Pääs nukkumaan. Joo. Ai! Sleep, sleep. Pitäisikö tuota ihan imeskellä vähän? Azids. Zids. Azigzagoon. Azigzagoon. Zigzagoon. No, sillä viimeistellä. No, ai. Aus. Aus. Nyt mustikkalle kehittyisi. Oh yeah, oh yeah. Kehittyisi, jos ei ole Everstone, joo, mutta kun on absorbointi aha, aha, aha. Mm-hmm. Aha, aha, aha. Ha, aha, aha, aha. Joo. Mega Drain. Spidak. Eikö me pietä? Silloin kun fyysion kyllä. Mutta me voidaan... But it could like... Yeah. Dead. Yep, that's true. Keksi. Niin, sekinhän saa piakkoin hauskan iskun. Toivottavasti. No älä nyt viiti. Furru isku. Don't pee on me. Max. Hei hei. Sinne meni. Trep. Wow, you're really good with Pokemon. Give me your number. Oh yeah, baby. I came so hard. Niin, mitä olin sanomassa aiemmin, niin jos tämä antaa jotakin, tai soittaa, että minulla on sinulle jotain, niin se antaa Thunderstonen. Wow, no. En mä halunnut vielä taistella. Rainer. School kid Chad, Mr. Man. It's a psychic Pokemon. Taas vaihteeksi. Paprika. Yeah. And Flame Wheel. Flame Wheel. Tämä tuli taas näin hyvin randomilla mieleen tuossa taas hieman personal info tyylistä settiä, mutta tämä hiton jamppa kun näytti tuossa spriteissa hieman itseltäni, kun sillä on tuollainen kiva letti ja lasit ja näin, niin tuossa kun kaupassa käväsin hieman pikaisesti, niin siinä... Yeah, gentlemen, Pope Professor Rogue! No niin, siinä... Moods of fun! Opiskelijakortti vilahti sillä lompakossa, kun siinä maksukorttia kaiveli ulos, niin... Tajusin, että mä oon oikeasti tottunut näihin mun viiksiin, että on yllättävän hyvin. Mä en enää tiedä, pystyisinkö mä kuvittelemaan itteni ilman näitä, koska mä opiskelijakortti näytti vähän häröiltä. Ja jos joku ei tiedä, minkälaiset viikset maisterilla on, niin menee katsomaan meidän... No. Kanavan taustakuvaa. Siinä kyllä. On Oddismeisterin ja siinä... Oddismeisterin viikset. Joo, ja niin on
partakin. Kasvakarvoitus on siinä oikein kuvastava. Ihan... No, no, anti mennä vaan. Sillä on ruohotyyppejä sille. Tyttölille. Siitä ne. Hei, Teddy Urso. Tapaa se. It's a pedo bear. Kill it. Mikä tuo on? Onko tuo normaali? Joo. Sinne mennä. Hello, hi girl. May I take you from behind? Oh yes, please. Oh shit. Eikös mä just tallentanut? Taisit tallentaa suht vasta. Otapa sitä suoraan vaan sen loadin. No niin, sehän meillä meni... Meillä vaan on... Ei ole karviaista edessä. No... No tuli taas, se tuli sitten diurso sieltä. No, vetämpäkin kardrainit vaan siihen. Niin. Tällaista me täällä koko ajan joutaa harrastamaan, niin tiedätte nyt minkälaista on tää meidän pelaaminen. Mhm. Siksi me tallentelemme tässä vähän väliä. Näinpä näin. Mutta... Teppä ihan onks tää tallennus. Joo. Pistetään paus. Joo, paus. We are back. We are back. Katsotaan, jos tämä on taas näitä kouluttajia. Näitä tämmösiä. Näitä naisia. Ihan nopeutta. Ah, joo, en koskekaan siihen ikinä. Ah, kyllä se toimii. No niin. It works. Hopip. Hip-hoppia sieltä. Pippo. A sids. Sids. I like this damage. Sinun drainia sen lopuun siitä. No, well, no, eipä tässä paljon saanut kyllä drainattua. Skip loop. We gonna get levels. Yeah. Ai! Au. Nyt vähän drainia. I'm drain you dry. Se ei varmaan kuole siihen. No. Noi, meta lisää. Ah! No! Kiva ääni. Pärisee. No, olipas maukasta juuresta. Nyt voisi vaihtaa jonkun muun eteen. Kyllä, voisi nyt se laittaa vaikka... Hetkinen, otapas. Mikä on poppikan tilanne muuten? Saanko se... Ja siis paprikan. Häh? Niin. Sanoit mustikan. Sanonko? Sanoit... Ihan varmasti sanoit paprika. Sanoit mustikka. Okay. Tai sitten minä kuulin väärin. No, mä veikkaan enemmän sitä, että sä kuulit väärin tässä vaiheessa. Meillä on puhuttu paprikalle pitkään aikaa. Eikö niin? No, mitäs on paprika mieltä? You haven't seen lot of love lately. Hmm. Se etsiskelee jotain. Jotakin. Tuolla ruikossa ei ole ketään. Ei sillä ole ketään. No, tuolla alhaalla on pari kouluttajaa. Ja Itemikin vissiin. Joo, siinä oli Itemi. Max Potion. Okei. Max Pain Ocean. Mhm. Maximum Pain. Fly high into the sky, my beloved bird Pokemon! Fly high into the sky, my beloved bird Pokemon! Joo. Wow! Wow! Se krittas meidät. God damn, brother! Quick dicks. Hermunde, meinas käy vähän niinku tota noin... Pernat. Voitais vaihtaa. Joo, vois vaihtaa. Vaikka magnesium. Magnesium. Hän on hyvä tämmönen seinä. Mm. Sensurious. I'm sensurious! Ekstra sensuuri. Mm. Kyllä tekee ihan hullua damaagea kyllä. Mm-hmm. Meihin melkein sattuu. No, pidetäänpä tämä. Saa vähän expaa, kohta saa leveli. Ai! Äläpä ragea meille kuule. Tiki! Imitointia ilmassa. Lievästi taas. I feel deliciously lying away. I feel delicious. Mm. Mother! Mother of God. Kyllä. Save. Vastaammeko? No, kokeillaanpa kerrankin. Mitäs dilloja sä oot meille tällä kertaa? Hello, how are you? I found useful dildos while shopping. Developer man will give you from his anus. Yay, yay. Niin.
We are fine. Äiti laittoi sen esineen sinne toimitusmieheen ja sitten se tuo sen meille. Toimitusjohtaja. Pitäisikö loppukesenttäri keikka? Voisi. Mm. Sen verran on otettu tätä damagea tässä nyt. Mm-hmm. All around. Mikäs olisi seuraava? No, siinä routeella on vielä muutama kouluttaja, mitkä voisi hoidella. No niin. Ja let's no sitten tuossa oikealla päin, niin siinähän on uusi roote. Myös. Mutta siinä ei ole ruohaa. Mm-hmm. Siinä voi headbuttia triitä, puita. Mutta siinä ei toimi se random, niin eikö? Koodi ei toimi niihin puupokemoneihin, eli siinä mitään järkeä. Huut sieltä. Eikö niin se surffa tässäkään toimi? Oh damn. Eikö niin se ruoho on sillä luolan toisella puolella, mutta siitä luolastakin voi napata Pokemonin. So we could go there, perhaps in the next episode of Dragon Ball Z. Porygon Z. Aina unohan sen. In the next episode of Porygon Z. Mihin tää menee tää tie? Tämä menee Olivine Cityin. Baoba! Oh, what you're holding is, what do they call that, Pokédex? Haven't seen one in those in ages. My name is Baoba. I used to run Safari Zone in Fuchsia City, but it was becoming out of date with the new entertainment options coming out. I decided to go overseas and learn the newest technology and open a state-of-the-art Safari Zone in Sternwood. It may be more than a coincidence that we are chatting. Why don't we register each other's phone numbers in the pokey fucking shit and eat my dick? Sure, mate. Onko tällä enää kettä? Ei. No, tämä on siellä on kouluttajia. No vittu perse. Siellä on... that guy has... Slowpokes. Ah, tää on kouluttaja tämä. No, okei. Okay. Ah, fuck, niin jos on vaihtaa sitä boksutinta. Mitäs mä just sanoin? No niin, sanoin, että sillä on Pokemonia ja mä vaatan, okei, okay, no minä menen sen kimppuun. Sitten tämä nyt taas meni. Mustikka. Eikö hetken, se on Confusion. Damn. Onko se taas magnesiumia eniä? Tai keksi. Keksi. Keksi tahtoo pollin. Ai niin. Ai! Au, sekin, mutta ihan kiitettävää damagea jopa. Au, fuck hell. This ain't good. No nyt se ei kyllä tehnyt paljon mitään. Me ei pitäisi opettaa se ruusti tällä. Ne oliko meillä se? Se on se TM meillä. No vittu, opetettaa se. Ai. Tämä voi silleen potionia niskaan. Hushin, siellä on normipotion. Ei sinne bagiin enää kuin fight! Kuole pois. Fight! Another Slowpoke. No kyllä se mustikala tietenkin saattais mennä nopeaa. Kyllä se varmaan yhden konfuusionin voi ottaa. No se on tuo, niinku tuo edellinen tekee sitä Vaterkunia. Enemmän. Vaan me kadreinitään se hengiltä tyyli. No niin. Curse. Onks on tyhmä? Se kiroilee. God damn it! God fucking damn it, ass cock! We're screwed. Like it. Kyllä. Pokemon have power. Onko täällä mitään muuta? On siellä pari. Siellä on jotain Pikachu-kouluttajia tyyliin. On täällä... Sillä on vesipokemoneja taas. Oh, fucking hell. Miksi ei tää nyt suju tää hommaa? Sä juokset suin päin joka paikkaan. No, vittu. That's how I roll. Mustikkamies. Ah! Come on! No ei se voi tehdä meille mitään. Kokkalon pehän ohuviksi ja sleep powderia siihen heittää. Se kastelee meitä. Kasvataan isoksi ja vahvaksi. Come on! Herääppä nyt sieltä, maisteri. Maisteri nukkuu kuin tukki. Ei nuku. No niin. Ai. Saatanan bitchläppiä, minä en tollaista satana hyväksy. Kuole, homo. No niin, sitä saatiin HP-tkin takaisin. Ja paprika saa levelin, nice. Eradicate.
Eradicate. Pistetäänkö Karviainen? Joo. Fighting. Kovaa kovaa vasten. Murretaan sen hampaat. Karate chop! Achaa! Yeah! Sinne meni. Sinne meni sinkki. Sink. Oh yeah, Krabby. Krabby. No kyllä me voidaan sen Krabby was hot. Niin, opetaanko tällä vaan? Joo. Ei ollu ees hyvää juttu. Grab it while you can, lads. Oh, Killing Floor humor, palaa sitä humoria. no, voi nyt vittu, että tuo tekkunkaan vähentää nyt tuota meidän vitun damagen määrää eksponentiaalisesti. Kovettu liian. Yeah, kyllä. Ei opeteta. Ei me tarvi. Ei mitään modeemia ruveta opettamaan tälle. No niin, mitä on seuraavalla kouluttajalla? Mm. Se on vitun... Onko tuota taas sitä vitun pedofiileja? Ne on niitä. Sillä on, elikkä sillä on sitä helvetin... Muistaakseni niillä molemmilla on Pikachu. Eli... Elikkä... No... Vaikka Karviainen tai Mustikka. Mustikka rasistaa kyllä kivasti. Mutta... Älä Karviais. Karviainen ei sano hirveesti rakkaa. Oota. Quick save. No, ei too late. Tai no hei, eikö sä periaatteessa voisi heittää nyt tässä kumminkin? No, ei siinä ole mitään järkeä, jos se kaatuu tähän. No. Niin sit se on vaan tallennettu tähän. No niin, mietin vaan. No niin, joo. No, nyt vaan toivotaan, että se ei kaadu. Ei se kaadu. Okei. Okay. We're good. No niin, ja siellä on Pikachu, kuinka yllättävää. Karate chop! Karate hop! Ei! Ai! Tekipä hirveen paljon aivan. Staattista sähköä meidän karvoihin. No, kyllä. Nyt... Tain. Joo, joo. Let's be friends! Do I have to befriend every fucking human in this world? Yep. Okay, woman, come here. Siinä ei taida tämän jälkeen olla enempää, niin voidaankin lopettaa osa siitä. No niin, tää onkin taas mennyt vähän yliajalle. Oh well. Ei se ole yliaikaa, kun meillä ei ole sitä... No niin, joo. Rajaa enää. Mm. No, vittu, että oli kunnon homo. Paralyysi siihen vielä loppuun, niinku. Hetkinen, ootapa. Tää taitaa olla uusi routa taas. Niinkö? Joo. No, otetaan ensi jaksoon. Okei. Joo, se on moro. Moro.